7. Tervetuloa jatkamaan urheilullista sunnuntaita Mäkihypyn merkeissä. Kauden 16 maailmankapin kilpailu Tsakopanessa ja sen toinen kierros on ohjelmassa. Seurasimme suorassa lähetyksessä ennen Hockey Nightia ensimmäisen kierroksen tapahtumat ja tässä on lähtölista toiselle kierrokselle. Suomalaisista hyppää ensimmäisenä Veli-Matti Lindström, joka oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 23. Risto Jussilainen ensimmäisen kierroksen jälkeen 16. Janne Ahonen 15, Janne Ahonen 14, Tami Kiuru 9 ja Matti Hautamäki parhaana suomalaisena 3. Sven Hanavaldi ja Adam Malis ovat kärkiparina. Hautamäki on 6 pistettä johtavaa Malisia ja 1,3 pistettä kakkosena olevaa Sven Hanavaldia perässä. Ensimmäisenä suomalaisena vuoroon kilpailun toisella kierroksella Veli-Matti Lindström. Vellu on 215 metriä ja on siis ensimmäisen kierroksen jälkeen 23. Tässä vaiheessa toisen hyppyisen suorittaneista on parhaiten selvinnyt Puolan Robert Mateja. Hän pääsi 115,5 metriin ja Matejan kärkipisteet ovat 208,9, mutta vielä ensimmäisen kierroksen parhaat miehet siis jäljellä. Ja tässä toisen kierroksen ensimmäinen suomalaissuoritus, Toni Nieminen, hän karsiutui toiselta kierrokselta ja asiantuntijamme Ari-Pekka Nikkola, miltä näytti Vellu hyppy? No vielä Vellulla on ponnistuksen ajatuksen kanssa ennen kaikkea ongelmia, että hyvinen pitäisi aikaisemmin päästä liikenteeseen ja ennen kaikkea tuo hypyn suuntaaminen vielä, niin siinä vaatisi tarkkuutta. Nyt on 112,5 metriä ja hän menee 3. Ensimmäisen kierroksen 20 parasta miestä jäljellä. Slovenian Damian Fraas ja hänen maanmiehensä Vrovnik on edelleen kisan kärjessä. Lindström on nyt pudonnut 4. Ja näin painaa Damian Fraas hyppynsä tämän Vilka Krokiev-mäen kriittinen pistehän täällä Tsakopanessa sijaitsee 120 metrissä. Siihen on vedetty tuo punainen viiva. Juripiste on sitten 134 metrissä ja mäkiennätys 135,5 metriä. Mutta kyllä 130 metriä on tämän kisan viikonlopun aikana ollut aikamoinen raja. Sen ylittivät ensimmäisellä kierroksella vain Malis ja Hanavald, eli maailmankapia johtava kotiyleisön suursuosikki Adam Malis. Eskautti 131 metriä, hän johtaa 130 metriä hypänneeseen Hanavaldiin nähden 1,3 pisteellä. Ja Matti Hautamäki on siis parhaana suomalaisena 3. ensimmäisen kierroksen jälkeen 6 pisteen päässä Malisista. Ja Hautamäen lähin uhkaaja, palkintopallipaikan uhkaaja Itävallan Andreas Widhölz on sitten reilu 4 pinnan päässä Hautamäestä. Siinä ovat asetelmat ja nyt jännitetään kuinka touhussa lopulta käy. Itävallan Martin Koh oli eilen hyvä 6. ja nyt tulee Koh kyllä hyvän näköisesti ja tulee pitkälle. Tämä on toisen kierroksen toistaiseksi pisin hyppy, erinomainen suoritus Martin Kohilta, 19-vuotiaalta villahilaiselta, jolla on suvussa mäkihyppygeenejä ja setä Heinzo muun muassa tällä hetkellä Ranskan maajoukkueen päävalmentaja. Joo, Martinilla on erittäin hyvä suoritus keulan päältä ja hän oikeastaan tässä hyppyssä nähdään, kun kaikki natsaa hänen kohdallaan kohdalleen ja niin hyppy on sen jälkeen helppoa. Ei tarvitse yrittää, ei tarvitse korjailla mitään, vaan antaa hypyn mennä. Martin Koh ylivoimaiseen johtoon. Hän saa jopa Slovakian tuomarilta 19 pistettä. 240,2 ovat yhteispisteet ja Koh hätytteli tuota 130 metrin rajaa. Eli tämä oli toistaiseksi päivän 3. pisin kilpailuhyppy. Näin Veli-Matti Lindström putoaa pykälällä jälleen ja johtopaikka vaihtuu siis niin, että Martin Koh on ykkösenä ja Puolan Robert Mateja putoaa kakkospaikalla. Nyt on ilmassa Slovenian Robert Kranjec ja hyvin tulee hänkin. Tuuli Raatkin näyttävät nyt olevan suotuisia. Tämä oli tuollainen 125 metrinen ja pikkusenhan ensimmäisen kierroksen aikana, jota siis suorassa lähetyksessä seurasimme ennen illan jääkiekko-ottelua, tuulen takia jouduttiin välillä ottamaan miehiä puomilta pois. Nyt taisi osua hyvä väli Kranjecille ja häntä ennen kohille. Joo, tuossa katselin noita viirejä, kun ohi menee hyppäjä, niin ei siinä paljon liikettä enää tapahdu. Se tuuli on ilmeisesti vähän niin kuin on rauhoittumaan ja se helpottaa heti hyppäämistä hyppäjänkin kohdalla.
Kranjec ei aivan pärjää Kohille, menee kuitenkin kakkoseksi, kärkipari on erottunut selvästi. Martin Koh Itävalta on ykkösenä, kaksi miestä vielä ja sitten seuraavat suomalaiset, eli Risto Jussilainen ja Janne Ahonen. Jussilainen ensimmäisen kierroksen jälkeen 15 ja Ahonen 14. Nyt tulee kuitenkin Saksan 18-vuotias Stefan Hocke. Hockeilla on yksi voittokin tältä kaudeltaan ollut hienoisessa lamassa sen jälkeen, eikä oikein säväytä tälläkään konkaisulla. Sinne 115 metriin hän läsähtää. Joo, epäilisin, että onko Hockekin joutunut kuitenkin Saksan median myllyyn. Ja todennäköisesti tulos on siinä, että hänet on vähän niin kuin keitetty yli. Stefan Hocken hypytarkka pituus on 115,5 metriä, hän menee kolmanneksi. Koh, Kranjec, Hocke, siinä on kilpailun kärki kolmikko. Ja se mikä tässä on tietysti vielä, kun näitä asetelmia ajatellaan suomalaisittain, tietysti jännittävää nähdä, miten Tami Kiurun käy. Kiuru on ensimmäisen kierroksen jälkeen 9. sijalla. Ja hän taistelee tuosta 5. jaossa olevasta olympiapaikasta Toni Niemistä vastaan. Nieminen karsiutuu tänään toisella kierrokselta, joten jos Kiuru pystyy asemansa pitämään, saattaa olla niin, että hän lähteekin olympialaisiin. Nyt tulee Primož Peterka, jonka olympiapaikka on jo varma. Ja slovenialainen, joka on ollut parhaimmillaan 15 tällä kaudella kolmessakin osakilpailussa, hyppää hyvin, joskaan ei kyllä niin hyvin, että uhkaisi Martin Kohin kärkipaikkaa. Sana 20 metrin paremmalla puolella kuitenkin lumi pöllähtää. Peterka menee kolmanneksi ja mitä lumeen tulee, niin sitä tosiaankin tulee tällä hetkellä, eli pientä lumisadetta ei kuitenkaan sellaista, että se ei varmastikaan vauhteihin esimerkiksi suuremmin vaikuttaa siellä. Sitten Ylly, nyt kuitenkin Risto Jussilainen. Ensimmäisen kierroksen jälkeen 15 sija, kohtuullisen hyvät ovat vauhdit. Jussilaisen hyppy menee yli päälle 120 metrin. Eli ei huono suoritus, ei pärjää kyllä Kohille, mutta tällainen perus varmaan Risto Jussilaisen nykyhyppy, jolla hän kyllä napsii näitä sijoituksia tuossa aavistuksen verran 10 heikommalla puolella. No joo, huomattavasti parempaa ponnistusta kyllä Ristolta, mitä verrattuna ensimmäisen kierroksen, että nyt ponnistus oli paremmalla ajalla, niin heti tulee teho ponnistuksen taakse ja kiertyy hyppy paljon rennomman näköisesti suksen päälle heti alusta lähtien ja sen jälkeen Risto kyllä hallitsee tuon viimeisomman, mutta vielä vaan niin ajatuksen kanssa tarkkuutta, että saisi kaksi hyvää ja onnistunutta hyppyä ajatuksen suhteen. Jyväskylän hiihtoseuran Risto Jussilainen kolmanneksi ja heti hänen peräänsä Janne Ahonen, joka oli koekierroksella erityisen vahva. Ensimmäinen kilpailuhyppy ei ollut niin hyvä, nyt on toinen kilpailuhyppy kyseessä aika lailla tänne vasempaan laitaan. Tulee Ahonen, tulee ainakin lähelle 120 metriä, mutta ei taida mennä yli. Joo, vähän Jannella vielä on tekemistä tuon keulatoiminnan kanssa. Vielä vähän näyttää, että pikkusen toisjalkaisesti vielä toimii, että ihan ei mene niin kuin puhtaasti hypyn päälle heti alusta lähtien, että hän joutuu kuka käsillä ja ropalla niin kuin hakemaan sitä lentoasentoa. Ahonen 118 metrisellä viidenneksi, eli Risto Jussilainen on nyt parhaana suomalaisena kolmantena ja Martin Koh johtaa, eli hän on nousemassa ryminällä, kun Tomas Pohvala saa puolalaisyleisöltä hurjat kannustukset. Tämä 18-vuotias nuorukainen tulee, mutta ei tule niin pitkälle kuin kotiyleisö toivoisi. Pohvalahan oli jo eilen hienosti 17. Hän on ollut nuorten maailmanmestaruuskisoissa viime vuonna 6, eli ei ole aivan tyhjästä ponnistanut menestykseen. Ensimmäisen kierroksen jälkeinen 13. sija selittyy varmasti osittain tällä kotikenttäedulla, jota puolalaiset ovat tänä viikonloppuna hyvin näyttäneet, mutta kyllä tilanne on se, että suurmenestys puolalaisilta jää tänään ensimmäisen kierroksen jälkeen johtavan Adam Malisin varaan. Pohvaala menee kuudenneksi, eli häviää suomalaisille. Saksan Alexander Herr. Saksalaisillakin vielä kovaa taistelua viimeisistä olympiapaikoista. 23-vuotias Sean Ahilainen jää sinne 115 metriin, eli tätä ei Saksan päävalmentajan urmeähkön Reinhard Hessin suuntaan voi minään erityisen vakuuttavana näyttönä pitää. Joo, kyllä saksalaisillakin käydään tiukkaa karsintaa vielä viimeisistä paikoista, että kyllä kova on heidänkin valinta. Ja Saksan vahvin SS Sven Hannawald ensimmäisen kierroksen jälkeen tässä kilpailussa kakkosena. Kakkonen hän oli myös eilisen kilpailun lopputuloksissa. Wolfgang Loitzl on ollut tämän tsekopainen viikonlopun itävaltalaisyllättäjä. Eilen hän oli 10. ja samantyyppistä sijoitusta on Turkulla nytkin, jos vain ensimmäisen kierroksen jälkeinen asema säilyy. Ja saattaa säilyä, koska Loitzl tulee päälle 120 metrin. Martin Kohille täytyy kuitenkin nostaa hattua. Hän oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 19. ja esimerkiksi Loitzlia perässä 7 pistettä, mutta uskoisinpa kyllä, että
pohjin kärkipaikka tämän maan miehen hätyyttelyn kestää? Kyllä kestää, kyllä Kohin suoritus oli alussa tosi kovaa, että sillä olisi kahdella samanlaisella hyppyllä olisi vuotta asetut tänä päivänä voittokamppailussa. Martin Schmidt on ensimmäisen kerroksen jälkeen kuudentena. Hän valmistautuu siellä, kun Norjan Anders Bardal, norjalaisten viimeinen toivo tässä kilpailussa tulee. Pientä piristymistä on norjalaisilta nähty, mutta kyllä tämä Bardalin hyppy on vaisu. 120 metriin ja päällekin olisi pitänyt päästä, mutta Bardal jää alle 110. Joo, siinä oli sitä tasoa, mitä hän on esittänyt, että Bardalilla on ongelma kaksi tasasta hyppyä, että hän on hypännyt yhden onnistuneen hypyn per kilpailu, se ei riitä. Koh johtaa Jussilainen parhaana suomalaisena neljäntenä, kun on jännittävä paikka olympiavalintojen kannalta. Vuoron saa Tami Kiuru. Lahtalainen ryhdistäytyy eilisen epäonnistumisen jälkeen ja leiskautuu kupeasti päälle 120 metrin ensimmäisellä kierroksella. Nyt samanmoinen, niin Kiuru aiheuttaa valitsijoille suurta päänvaivaa. Tami Kiuru vai Toni Nieminen olympiakoneeseen? Näin tulee Kiuru, mutta tulee kyllä perin vaisusti. Toni Niemisen näyttöhän oli eilisestä kilpailusta 14 sijaa ja Kiuru kyllä tällä hypyllä putoaa mitä suurimmalla todennäköisyydellä useamman pykälän ensimmäisen kierroksen jälkeen 109 paikalta lumisateen yltyessä taitavat Tami Kiurun olympiamatkahaaveet hautautua. Joo, ei ollut alkuunkaan niin hyvä lähteä Tamilta keulalta mitä oli ensimmäinen, että nyt hyppiä heti vähän niin ponnistuksen osalta kesken ja ei kiertynyt niin hyvin alusta suksen päälle, mitä kiertyi ensimmäinen, hän ottaa se ensimmäinen heti valmiille ja nyt oli vähän takkusta. 111,5 metriä oli Tami Kiuru hypyn mitta. Stefan Horngaher tulee ja itävaltalaisasemat kilpailun kärjessä sen kuvaan kohenevat. Horngaherin jälkeenkin vielä kolme itävaltalaista jäljellä. Menossa siis Tsakopanen mäkihypyn maailmancup-kilpailu, kauden 16 henkilökohtainen mittelö. Ja toisen kierroksen lopulliset jännittävät ratkaisut edessä. Matti Hautamäki hyvissä asemissa avauskierroksen jälkeen. Horngaher menee kolmanneksi, eli itävaltalaisasemat eivät voisi paremmat olla. Itävallalla on kolmoisjohto. Jussilainen nyt parhaana suomalaisena viidentenä, kun eilen epäonnistunut Andreas Goldberger tulee. Goldberger oli ensimmäisen kierroksen jälkeen seitsemäntenä. Eilen hän jäi koko kilpailun jumboksi. Goldi, joka on maailmancupin pisteissä kymmenentenä. Ja edellisestä voitosta, siitä on kyllä kulunut aikaa, vaikka hyviä sijoituksia on tullut. Kaudella 95-96 Goldi voitti. Vauhti on heikko. En tiedä, johtuuko se ehkä vähän lumisateen pöpperöittämästä ladusta. Goldbergerin hyppy jää kuitenkin alle 115 metrin ja samalla alle odotusten. Joo, ei alkuunkaan niin hyvä tuo keulan toiminta. Nyt jää tosissaan ajoitus tosi tarkalle. Ja hän ei niinku oikein alussa tosi voimakkaasti menemään niinku eteenpäin ja joutuu niinku ylittämään ponnistuksen säädekulmat ennen kaikkea. Ja siinä on tulos, että hyökkäämällä siinä ei mittaa saa. Ensimmäisen kierroksen jälkeen kärkikuusikko on jäljellä ja nämä miehet hän muodostavat myös kärkikuusikon maailmancupissa. Martin Schmidt on väläyttänyt täällä aikaa, johon ei ole kilpailussa saanut ihan parasta terää irti. Nousujohteen on kuitenkin aikanaan maailmancupia hallinneen miehen kunto ja hän tulee päälle 120 metrin hyvän matkaa. Tulee lähelle 125 metriä ja nyt on kyllä Martin Kohin kärkipaikka ilmeisesti historiaa. Sen verran pitkälle Martin Schmidt hyppynsä painas, myös sillä kuitenkin etumatkaa Kohin näiden 13 pinnaa ensimmäisen kierroksen jäljellä. Joo, nyt oli niinku normaali Martinia taas. Nyt hän pääsi kun alusta lähtien heti hypyherraksi. Huomattavasti parempaa on nyt tämä hänen työskentely täällä, mitä oli ollut aikaisemmin viikonloppuun. Nyt on tullut sitä tasaisuutta ja varmuutta. Totta kai olympialaisia ajatellen erittäin hyvä häntä hänelle. Italialaistuomari Bossin antoi peräti 19 pistettä. Mitä pisteitä annetaan sitten Martin Hölvaartin hyvännäköisestä hypystä? Hypystä, joka jää kuitenkin mitan osalta hieman Schmidtistä. Näiden kahden miehen välinen ero oli ensimmäisen kierroksen jäljiltä vain 60 pistettä. Eli voipi olla, että Schmidt nousee nyt edelle, kun siinä on ensimmäisen kierroksen jälkeen kisaa johtava Adam Malis. Schmidt säilyttää johtopaikkansa. Hölvaart on kakkosena. Tasaisesti tuli 18,5. Risto Jussilainen on pudonnut nyt seitsemänneksi. Hän on paras suomalainen. Tässä vaiheessa Matti Hautamäki kuitenkin vielä jäljellä. Ja ennen Hautamäkeä tuimakatseinen Andreas Andy Wiedhölzl. Hurja on tempokin muuten tässä kisassa. Miestä tulee mäestä hurjalla vauhdilla. Ja nyt tulee hyvännäköisesti Wiedhölzl. Kaunis hyppy, joskaan ei aivan niin pitkä, että Schmidtin mitoille päästäisiin. Tyyliä kyllä oli ja tietysti Wiedhölzlilläkin tuota etumatkaa Schmidtiin nähden, joten kyllähän tällä saattaa kärkeä mennä. Joo, sanotaan mitä Andy on nähnyt parhaimpia suorituksia, niin ajoitus oli erittäin tarkalla nyt, että hän on muutenkin sellainen tyyppi, jonka ajoitus vaatii tosi tarkan ponnistuksen aikataulun. Kärkeen kuitenkin.
Itävallan tuomari antoi omalle miehelle 19 pinnaa. Meillä ei ole tuomaristossa omaa miestämme, mutta on tornissa ylhäällä. Eilisen voittaja Matti Hautamäki 6 pinnaa, nyt eroa kärkeen. 130 metriin todennäköisesti pitäisi mennä, jos kärkipaikka kiinnostaa. Hyvännäköinen on Matti Hautamäen hyppy ja se on lähellä 125 metriä. Eli kyllähän tässä vaiheessa saattaa hyvinkin mennä kärkeen ja todennäköisesti menee, koska etumatkaa oli kuitenkin Virhölsliin nähden ensimmäisen kierroksen jälkeen, eikä tämä ollut missään tapauksessa lyhyempi kuin tuo Virhölslin hyppy. On puoli metriä pidempi ja Hautamäki on kärjessä ja palkinto pallilla tänäänkin. Matti Hautamäen kunto on vakuuttava ja tuon 19 vuosi arvostunut tuomari lyödä tauluun oikeastaan joka kerta. Joo, mutta ei Matti itsekään ollut tyytyväinen hyppy, että hän hakkasi sydäntä ja totesi, että ei ollut täydellinen suoritus. Ja puolalaisyleisön reaktio saksalaisittain ja kohtaan tunnetaan sympatiaa, ei todellakaan tilkku Sven Hanavaldille, joka on Adam Malisin pahin vastustaja ensimmäisen kierroksen jälkeen. Näin tulee Hanni ja tulee pitkälle, tulee kilpailun kärkeen. Sven Hanavald tarraa voiton syrjään kiinni, 6 osakilpailun voittoa on Lentomäen maailmanmestarilla tältä kaudelta. Niistä 5 tuli peräkanaa, historiaa näki viikollakin ja näin käy, että kyllä Matti Hautamäen voitto jää tänään haaveeksi, mutta palkintopalli paikkaan. Hieno suoritus Hanavald keulille, 125 metrin hypyllä. Hänen pisteensä ovat 261,5 eli Malisinkin pitäisi päästä ainakin lähelle 125 metriä, jos hän mielii Hanavaldin voittaa. Nyt on tunnelmaa. 10 000 puolalaiskatsojat ovat tulleet juuri tätä hetkeä varten tänä viikonloppuna Tsakopaneen. Katravuoristo kätkee mäen syliinsä, kun sieltä tulee kotiyleisön suurin toivo. Huuto siivittää Adam Malisia kauniiseen lentoon ja pitkään lentoon, mutta onko se riittävän pitkä lento? Hyvin lähellä ollaan Hanavaldin mittoja. Tämä oli kyllä tyylikäs hyppy, mutta kyllä voittotaistelu taitaa tänäänkin mennä 10. pistepeliksi. 123,5 metriä, 19,5 tulee kuitenkin, Puolan tuomarikin antaa 19,5 ja Malis voittaa! Ja yleisön reaktio on valtava! Tämä huuto kuuluu Krakovaan ja Varsovaan saakka, kun puolalaisyleisö saa mitä haluaa. Apollonius Steiner ja Puolan päävalmentaja onnitellaan. Adam Malis voittaa arkkivihollisen Sven Hanavaldin, joka tulee urheilullisesti kyllä häntä onnittelemaan. Matti Hautamäki 3. eli suomalaistakin, tämä on hieno päivä. Ja näin Adam Malis palaa voittojen tielle vaisujen aikojen jälkeen ja tässä hyppy, jolla hän ottaa voiton. Joo, mä olin siltä pitkästä aikaa taas ajatuksen osalta erittäin hyvää ja nyt hänellä on tehojakin ponnistuksen takana, että hyppy oli tosi nopeasti valmis. Sitä samaa mä olin sen, mitä luo aikanaankin. Näin Adam Malis tulee 123,5 metriin toisella hypyllä ja se riittää voittoon. Hän ottaa kauden 7. voittonsa, se on uran 21. Sven Hanavald on toinen ja Matti Hautamäki 3. Ja nämä miehet muodostavat edelleen myös maailmankapin pisteessä kärkikolmikon, kun kapsirkus siirtyy tämän jälkeen Japaniin. Risto Jussilainen tänään 11. toiseksi parhaana suomalaisena, eli hän jatkoi aika tasaista sarjaa, jos ajatellaan tuota eilistä sijoitusta, sehän oli 13. Janne Ahonen paransi roimasti eilisestä, sijoittuu 14. Tami Kiuru 17. Kunniakas suoritus, mutta kun kerran Toni Nieminen oli eilen Kiurua parempi, niin Nieminen valitaan 5. miehenä Suomen olympiajoukkueeseen, johon kuuluu myös veli-Matti Lindström, vaikkei hän tänään näille miehille pärjännytkään. Eli Suomen edustajat Salt Lake Cityn olympialaisissa ovat Matti Hautamäki, Risto Jussilainen, Janne Ahonen, veli-Matti Lindström ja Toni Nieminen. Maailmankap jatkuu siis ensi viikonloppuna Japanin Sapporossa lauantaina. MTV3-kanava, televisiokilpailu kello 11.50 ja Saksan valmennusjohto Hesteyer vakavina miehinä. Siellä eivät olympialaisiin valmistautuvat miehet ole mukana, mutta Suomen nuorukaisia silti kamppailemassa kapin pisteistä, joten tervetuloa jännittämään mäkihyppyä tälle kanavalle jälleen ensi viikonloppuna. Tänään urheillaan vielä tulosruuduissa kello 19.15 ja 22.20 täältä Tsakopanen. Huikeista juhlatunnelmista kuitenkin toivottelen Mari-Pekka Nikkolan kanssa teille kaikille oikein hyvää sunnuntain jatkoa.